Terve, terve. Minä tulisin. No terve, terve. Mikäs mies se tämä on? Ai niin, sä et tunnekaan. Tää on se Purkka-Pekka Putelius. Tuleva näyttelijä. Miten niin tuleva? Minä oon pyrkinyt 23 kertaa teatterikouluun. En oo tosi vielä päässyt. Niin, mutta jos ensi vuonna pääsis. Mm. Tää Purkka-Pekka, se on kuule tosi hauska mies. Minä aion TV-koomikus. Mulla on niin hauskoja tyyppejä, että kansa lentää perseelleen, kun näkee vaan yhtenkin. Niin, näytäs joku, niin saataan vähän nauraa. Onhan sulla rekvisiitta mukana. On, aina. Ei saa sitä kattoa, kun minä vaihtan kuteen. No ei, ei katota. Ei tietenkään. Sitten kyllä kuoletta nauru. Onko semmonen? Tässä olis nyt tämä Herra 47. On tosi hyvä. Pelleile pikkusen. Joo. Se on siinä. Jos ei tämä naurata, niin sit ei kyllä mikään. On se tosi hauska mies. On. Mä palkkasin tän Puteliuksen meille tänne duuniin. Ai, mitä se osaa tehdä? Mä oon hemmetin hyvä ottamaan kiinni mitä tahansa toisesta päästä ja pitämään sitä koholla. Hyvä. Semmosta me just tarvitaankin. Joo, ja ruokatunnit se esittää meille tulevaa TV-ohjelmistoa, vai mitä? No. Mulla on tossa matkalaukussa semmoset 60 eri tyypit. Jaa. Pannaanpas tästä jälkiruuaksi semmoset yhtet ilmaiset näytteet. Nimittäin. No niin, ja sitten vaihdan ihan lennosta jouhevasti tyyppiä pienen pelästyksen kautta säärohveetta nyysteeniksi. Pohjoinen on ylhäällä päin. Etelässä sataa. Se on siinä. Kuule, pitääpäs pikkusen sitä putkenpäätä enemmän kohdalla. Mä hittän sen tähän pakoputkeen kiinni. Onks nyt kohtallaan? Oh, hyvä on. Mitäs sanot? Enks se oo aika hyvä pitämään toista päätä koholla? Kerta kaikkiaan. Kuule, täytyy sanoa, että siis harvoin tapaa tuommoista lahjakkuutta. Ja sitä paitsi sä kuule ihan turhaa pyrit sinne teatterikouluun. Kyllä sulle täälläkin tuommoista putken pään koholla pitämistä riittäisi. No, saattaahan tota harkita.